Me ollaan alettu maahan tuomaan ja myymään Rijellin ranskalaisia maatalouskäyttöön tarkoitettuja halleja. Ja totta kai niitä voi käyttää muuhunkin, mutta pääasiassa kun meidän asiakaskunta on suurin osa maanviljelijöitä, niin heille suunnattuna. Käyttötarkoituksia on tietysti ihan, ei mä en edes osaa niitä kaikkia lukea, mutta niitä on tosi paljon. Ja tämä on hyvin nopea pystyttää ja erittäin kestävä. Tässä on semmoisia malliratkaisuja, mitä ei toisin valmistajilla ole. Ja siinä käytetään PVC-peitettä saksalaisvalmisteista ja muuten ranskalainen on tämä valmistaja, Euroopan suurin hallivalmistaja. Tekee myös kasvihuoneita. 10 metriä leveä halli ja 20 metriä pitkä, niin sen hinta ilman päätyjä on 11 900 alvin nolla.